Tervetuloa uutisraporttiin. Hyvä katsoja, meillä on jotain yhteistä. Kumpikaan meistä ei ole Tuomas Peltomäki. Minä olen Paavo Teittinen, joka paikkaa yhä lomailevaa Tuomasta. Suoraan sanottuna en ymmärrä, miksi tästä 22-minuuttisesta työviikosta täytyy pitää lomaa. Tällä viikolla pääaiheemme on perussuomalainen puolue. Mutta ennen kuin avaamme tuon aarrearkun, pysähdytään miettimään tätä päivää. Nyt on lauantai ja lokakuun viimeinen päivä. Se tarkoittaa sitä, että tänään juhlitaan Halloweenia. Tätä varten studioon on saapunut johtava pyhäinmiesten päiväanalyytikkomme Jussi Sippola. Tervetuloa Jussi. Kiitos Tuomas. Jussi, minä olen Paavo. Tuomas on lomalla. Olet oikeassa Tuomas. Halloween on yhtä elimellinen osa suomalaista kulttuuria kuin McDonald's tai Vapauden patsas. Okei, no Halloweenin kunniaksi uutisraportti kertoo viikon karmivimmat asiat ja sen, mitä tapahtuu, jos ne etenevät kaikkein pelottavimmalla mahdollisella tavalla. Hallintarekisterilaki astuu voimaan Suomessa. Yle järjestää A2-hallintarekisteri-illan. Sen tähdiksi nousee kaksi kätilöä, joille pääministeri Juha Sipilä syöttää suorassa lähetyksessä puuroa. Eikö puuro kelpaa? Tampereen delfinaario suljetaan ja delfiinit vapautetaan. Delfiinit perustavat puolueen, joka saa veret seisauttavan vaalivoiton. Veera delfiinistä tulee pääministeri, joka sulkee ihmiset pakkolailla ikuisiksi ajoiksi Puuhamaan pallomereen. Puuhamaan, paras paikka! Eduskuntavaalit korvataan tosi-TV-ohjelmilla. Pääministeri valitaan ohjelmassa Ensitreffit A-studiossa. Minun täytyy nyt käydä tuolla! Mikko Alatalo ilmoittaa, ettei olekaan lopettanut musiikin tekoa. Ai sanaa! Timo Jutila ilmoittaa yllättäen olevansa molekyyligenetiikan tohtori. Jutila, joka kiistää maailman terveysjärjestön WHO:n väitteet makkaran syöpäriskistä, pyrkii järjestön johtoon. Jutila valitaan. Makkaran syönti maailmassa kasvaa räjähdysmäisesti. Nyt rillataan! Kiitos Jussi. Kiitos Tuomas.